vaan kaikille ja tervetuloa Sovhan pariin. Meillä on kotona käynnissä melkoiset pihatalkoot ja me päätettiin Leon kanssa vähän ottaa omaa lomaa ja karata niistä. Ja tänään käydäänkin lävitse pieniä tämmöisiä arjen askareita ja haasteita Leon kanssa, nimittäin ohittamista näin keväisin. Katsotaan miten homma sujuu. Moi. No moikka. Miten me suoriuduttiin? No mä tosiaan kattelin tuossa teidän ohitustilannetta, että eihän se nyt sillä tavalla niin huonosti mennyt. Oliko toi normaali, miten teillä yleensä menee ohitukset muista koirista? No itse asiassa normaalisti mennään aika nätisti tietysti. Joo. Tämä vastaan tuleva koira on tuttu. Niin. Hajut on tuttu ja normaalisti hän on päässyt sitä moikkaamaan. Ja sit varmaan nyt ainakin kun ollaan tavallaan uudessa paikassa ja on kevät ja näin, niin nämä tuoksut on aika vahvana. Että se ei oikeastaan mitään muuta tee kuin haistelisi ja merkkailisi. Niinpä. Kyllä menee sentin päälle. Että mun ehdotus olisi, että me alettaisiin hiukan vaihtamaan teidän ihan yleistä kontaktia. Et lähinnä niiden parempien vahvisteiden, parempien namien, parempien palkkioiden kautta tehtäisiin susta mielenkiintoisempi, jolloin me saataisiin niistä ohituksista ja kaikesta muusta ulkoilusta helpompaa. Moi! Mä oon Jannika B ja tässä on mun vanha herras Putnik. Hän on juuri täyttänyt 13 vuotta. Ja hänellä vähän kieli roikkuu, kun hän valitettavasti ei hirveästi ole enää hampaita jäljellä, kun hänen isosiskonsa päätti niitä vähän poistattaa. Tai itse asiassa pikkusisko, mutta kun Putti päätti mennä ruokakupille, niin kävi vähän köpelösti. Niin, koirakin olla sitten vapaana. Et Putti ei ole hirveä lenkkeilijä, että hän ei välitä siitä. Mutta hän kyllä lähtee mielellään mukaan lenkeille, jos hän saa olla rattaiden siellä alaosassa mukana. Että hän sitten siellä istuu ja sitten hän tulee vaan käymään pissalla ja sitten hän hyppää takaisin. No Sputnik on kirjaimellisesti kerran tullut kaapista ulos, kun oli muutto. Ja yhtäkkiä tajusin, että hyvänä aikaa, että missä koira on. Ja sitä etittiin siis joka paikasta ja poliisille soitettiin ja radioihin soitettiin, kunnes hänet löydettiin roskakaapista. Hän oli siis mennyt roskiksen taakse, siellä löytyy näin niin kuin varmaan jotain roskaa ja niin kuin jämiä niin sinne syömään. Niin sitten oli kaapiovi mennyt kiinni, niin hän oli jäänyt sinne. Niin. Mutta hän onneksi sitten löytyi sieltä kaapista. Routsoutua jokaiselle kiertuepaikkakunnalle mukanaan Evidence ja Matt Jones, joka on kaikille koirille ja omistajille sopiva leikkimielinen koiranäyttely. Roadshow huipentuu Riihimäen erämessuille 9-12.6. Lisätietoja osoitteesta sohau.fi. Eli tänään opetellaan koirien kanssa A-estettä. Ja A-esteen opettelu aloitetaan sillä tavalla, että koira houkutellaan tuolta A:n yli ja katsotaan, että sillä on koko ajan turvallinen olo. Ja kun se sieltä rohkeasti ja reippaasti tulee niin kuin roosa koira täällä, niin sitten lähdetään opettamaan sille, että miten tämä alastulo tullaan juosten. Eli täällä Agility A:ssa on värjätty alue. Se on kontaktipinta, johon koiran pitää osua vähintään yhdellä tassulla. Ja roosa koiran kanssa me ollaan harjoiteltu tätä juttua sillä tavalla, että sitä on opetettu hyppäämään tämän huomin yli sillä tavalla, että se osuu tähän kontaktipintaan ennen kuin sitten jatkaa matkaa A:lle. Eli täältä suoraan täältä punaiselta alueelta ei saa hypätä maahan. Yes, wow, hienosti! Kun suoritus onnistuu yhdellä alastulalla, niin otetaan koko A-este mukaan. Wow, eli sitten kun suoritus onnistuu kokonaisella A:lla, niin katsotaan mitä tapahtuu, jos otetaan toi huomi tosta välistä pois, että osuuko roosakoiran tassut vielä silloin tonne kontaktiin. Sohau Centerin verkkokauppa on avannut ovensa ja palvelee nyt kaikkia koirien ystäviä ympäri vuorokauden 7 päivänä viikossa. Eläinlääkäri Suvi Heinola ja työskentelen täällä Jyväskylässä uudella eläinklinikalla eli Almavetissä.
ja seuraavan 5 jakson ajan pääsette seuraamaan meidän tiimin touhuja ja mitä meidän klinikalla tapahtuu. Tervetuloa mukaan! Almavet-nimi tulee meidät yrittäjät yhdistäneestä asiasta, eli meitä on 3 yrittäjää. Minä, mieheni Teppo Heinola ja ystäväni ja kanssayrittäjä Taija Jolanki. Ja Taijalla ja hänen miehellään Pekalla oli sen niminen koira kuin Alma, jota me aikanaan hoidettiin. Alma valitettavasti menehtyi hyvästä hoidosta huolimatta. Tietysti sana merkitsee asioita, mitä me halutaan myös tuoda asiakkaille. Lempöyttä, ystävällisyyttä. Taako se vielä rakastettava, että toivottavasti ihmiset meistä tykkää ja pystytään ihmisille välittämään tätä meidän visiota siitä, minkälaista hyvän eläinlääkäripalvelun tulee olla. Suostuskohan Lysti kulkee meidän kanssa. Tulkaa perässä. Kokeilla. Tule vaan, Lysti. Lysti on tämmöinen 5-vuotias perhandilaisnarttu, joka tuli tutkittavaksi osin etujalaontuman takia. Mutta Lystillä on ollut myös yleisoireita ja nyt se on mennyt melko syömättömäksi. Laihtunut aika paljon. Ja lähdettiin sitten tutkimaan sitä vähän tarkemmin. Tämä on liitetty tämä EKG-laite tuohon tietokoneeseen ja se nyt tietysti tietokone ilmoittaa niitä tärkeimpiä, eli virusturvapäivityksiä. Ja yleistutkimuksen perusteella todettiin, että sydämen syke oli pikkusen normaalia korkeampi. Ja sitten lähdettiin miettimään, että uskalletaanko Lystiä rauhoittaa röntgenkuviin, koska tietysti se jalan ongelma on jatkunut jonkun aikaa. Ja haluttiin tietää, että voidaanko me kuvata jalka tänään vai pitääkö miettiä muita jatkotutkimuksia. Kun sä oot Lysti tosi reipas. Eli näyttö kertoo nyt sydämen sähkökäyrästä. Tää näyttö oikeastaan kertoo vähän paremmin kuin tämä. Me saadaan sydämen syke, mikä on aika korkea, että 137. Koira on kuitenkin kohtalaisen rauhallinen. Ja sitten me nähdään, että miltä tämä EKG näyttää. Mutta sen verran saadaan tästä irti, että olisin sitä mieltä, että tämän koiran kannalta parempi, että me lähetetään Lysti nyt sydänultratutkimukseen muualle ennen kuin ruvetaan Lystiä rauhoittamaan. Mutta tämän kokoiselle koiralle niin se, että sydämen syke vaihtelee välillä 120-160, mikä tiedettiin jo sydänkuuntelun perusteella, vaikka ei ole mitään sivuääntä, niin halutaan silti varmistaa, että Lystillä ei ole mitään sydänsairautta, joka sitten taas voisi tehdä siitä ihan perusrauhoituksesta kiinni sille jo tosi vaarallisen. Lähellä pysymiseen liittyy muutamakin asia. Eli lähellä pysymiseen liittyy se, että koira pitäisi meihin kontaktia. Ja sehän on myös sellainen niin kuin ihan hihnakävelyn peruste, että lähtee siitä, että koira tykkää olla meidän lähellä. Et me tehtäisiin itsestämme niin mielenkiintoinen ja vahvistettaisiin ihan peruskatsekontaktia ja sitten sitä lähellä pysymistä niin, että se koira tykkäisi olla meidän lähellä. Ja tietysti saa haistella, saa tehdä juttuja, mutta että se kuitenkin välillä oppisi katselemaan, että missä se omistajakin menee, eikä aina tarvitsisi välttämättä olla huhuilemassa sen koiran perään, vaan se oppisi myös vähän itse tarjoamaan sitä meidän suuntaan. Oppiiko vanha koira uusia temppuja? Kyllä, ihan varmasti. Kunhan vaan itse malttaa olla kärsivällinen ja lähtee pienistä pätkistä rakentamaan niitä uusia juttuja, niin ihan varmasti oppii. Hei, kiitoksia oikein paljon. Ja itse asiassa, en mä tiedä, haistaksä Leo? Tulee aika hyvä tuoksu tuolta Soho-sentteristä. Niin, musta vähän tuntuu, että siellä koiraruokakeittiössä taidetaan kokkailla jotain herkkuja. Mennään katsomaan, mitä siellä on oikein luvassa. Mites Marjut, jos mä lähtisin rakentaa keittiötä, niin minkälaisia turvallisuusneuvoja sä antaisit mulle? No, tässä on yksi hyvä esimerkki siitä, niin induktioliesi. Okay. Mulla on vedet siinä kiehumassa parasta aikaa ja hetken päästä, kun ne on kiehunut, niin mä voin ottaa kattilan pois ja sen jälkeen voin ihan kosketella kädellä tuota pintaa. Eli se toki on niin, kuuma, niin, mutta siinä ei polta itseensä. Joo. Sitten siitä löytyy myös stop and go-toiminto. Tarkoittaa sitä, että nyt jos tulee vaikka joku hässäkkä, pitää lähteä selvittämään vaikka eläinten jotain asiaa, niin voi painaa stop and go-nappia. Sen jälkeen se lopettaa sen toiminnan. Tulen hetken päästä takaisin, painan uudelleen, se jatkaa täsmälleen samasta toiminnasta.
tänään me päästään tekemään maailman helpointa kesäherkkua. Kuonosmoothieta meinaa. Siihen me tarvitaan sikanautapullia ja kasvispullia. Koristeeksi mä ajattelin laittaa siihen sitten muutama kivan mustikan. Eli jauhetaan 5 pullaa ja 2 kasvispullaa sekaisin. Aika helppo on annostella näitä lihapullia sillä tavalla, että 1 pulla suurin piirtein 1 kiloa kohti. Ja nyt kun tää on sen verran hileinen tää kasvispulla täällä seassa, niin se antaa sellaisen smoothimaisen rakenteen tälle meidän annokselle. Noin. Sitten muutama mustikka sinne sekaan. Niin tämähän näyttää ihan herkulliselta. Eppu, ootko mä sotkenut täällä vähän? Noin. Hyvä. Miss ja Mister Sohau-kilpailu on jälleen käynnissä. Osallistu kilpailuun luomalla koirallisi profiili Sohaun kuonokirjaan. Voittajalle on luvassa kaveripileet 5 Sohau Centerin kuonokafeessa sekä vapaa valintainen kurssi Sohau Centerin koulutustarjonnasta. Tarkemmat tiedot osoitteesta www.sohau.fi. Mitäs koirahieronta? Tietysti ihmiset käy useinkin hieronnassa, mutta mitä etuja sillä on lemmikeille? No, koirahierontahan tietysti, mitä koiran kropassa tapahtuu hieronnan aikana, niin nehän on hyvin paljon samoja juttuja kuin ihmisillä. Mutta hieronta olisi parhaimmillaan, jos sitä käytettäisiin ennaltaehkäisevänä hoitona. Eli että käytäisiin sen verran usein, että se koira ei koskaan pääsisi menemään mitenkään ihan hirveän jumiin. Koska sitten taas, että jos se on monien vuosien aikana kerryttänyt kauheat lihasjumit, niin niiden avaaminen on paljon pidempiaikainen prosessi kuin että ne saataisiin heti alusta asti pienet jutut hoidettua ja ei koskaan kehittyisi mitään isompaa. Jatketaan täällä hierontaa ja seuraavassa Miika Ounila kertoo etsijäkoirien kouluttamisesta ja itse asiassa Liukin voisi ottaa vähän mallia, nimittäin hänen koiransa etsivät rahaa. Täälläkin se kätkö on tarkoituksella sille, että se on aina tuolla, niin siihen ei ole sille, että se haisisi multa, että mä oon vienyt sen sinne, vaan että se on niinku, se haisee varmuudella se kätkö silleen, niin kuin nyt se tietää, että tää on paikka, minne se ei mene niin kuin muuta kuin silloin, kun siellä on treeni. Kaikille poliisikoirille opetetaan esineetsintä. Kaikilla on jäljestys. Poliisin partiokoirilla on joku erikoisetsintäalue, eli on huumekoiria, pommikoiria ja sitten on palokoiria ja ruumiskoiria. Poliisilla on myös niin kuin erikoisetsintäkoiria, mikä Jekku on yksi niistä. Ja niistä on pääsääntöisesti niitä on pommi- ja huumekoiria ja sitten osa näistä huumekoirista on myös rahakoiria. Hollannissa jos olisi 5 eri osa-aluetta, ne voi olla samalla ohjaajalla, mutta ne on myös kaikki 5 eri koirassa. Että yksi koira tekee vain jäljenajoa, yksi tekee huumeetsintää, toinen tekee rahaetsintää. Että niin kuin meillä taas menee se, että se on se sama koira, millä pystytään tekemään useampaa eri hommaa. Että tästä tulee niin kuin toi pienen koiran etu, että miksi mulla on tämän kokoinen koira. Koska kyllä hyvä labradorin noutajakin tonne niin kuin käskyttämällä menee, mutta sitten sit tulee noin pinot ales ja ei se ihan joka paikkaa mene. Tämä on kohtuu ketterä ja sitten se etenee aika itsenäisesti tuolla. Ja se, missä me ollaan niin kuin muuta maailmaa edellä, on se, että me pystytään tekemään niin kuin huonetilat ylös asti, että mitä muut ei pääsääntöisesti tee. Nyt se löysi sen, mikä siellä oli. Ja sitten se saa palkan sinne löytöpaikalle. Hyvä, tuu pois vaan. Ja sitten samasta kätköstä niin kuin toistetaan useampaan kertaan se, että niin kuin, täälläkin on niin kuin silputtua rahaa. Tää on niin kuin ihan aitoa tavaraa. Tää on onneksi miellyttävä käyttää, että voi niin kuin pitää kotioloissakin tällaisessa lukitsemattomassa varastossa. Eli ilmaisu on se, että kun koira löytää sen jonkun jutun. Et yleensä se koirahan löytää sen tosi nopeasti,
Mutta että se ilmaisee sen siten, että se tulee muillekin tietoon, että hän on sen löytänyt. Että se ei ole pelkästään se, että kun se käy, kattoo, koskee nenällä siihen ja sitten kattoo näin, että kato, se oli tossa. Teet itse jotain muuta, niin se meni sulta ohi. Nyt on se, niin kuin se jekkumainen ilmaisutapa. Se on mukava. Sen, vaikka olisi tekemässä jotain muuta, niin sen kyllä kuulee, milloin jekku ilmaisee. Ja sitten se ei niin kuin tuhoa sitä kätköä, eikä sitten myöskään vaaraa, että se purisi sitä, koska se haukkuu ja haluaisi kaivaa sen esiin. Silloin kun se oli, piti olla passiivisena, niin sille oli niin paljon lata sitten se energiaa, että se tuppasi purkamaan sitä siihen, että se käytti vähän hampaita siihen kätköön. Niin nyt kun se saa haukkua, se purkaa siinä itseään, niin ja onhan se paljon niin kuin varmempi sille, että se tieto tulee mulle, kun se haukkuu tuolla. Ja se ei hauku tuolla äänellä ikinä milloinkaan muuten. Nyt kun me ollaan muutettu tosiaan tuonne maalle, niin Leolla on ollut tapana olla vähän pidempään metsälenkeillä. Ja musta tuntuu, että Olilla saattaisi olla mulle joku ratkaisu. Katsotaan. Kato, moro! Moro! Mä just katselin, että missä herra viipyy. Olitpa myöhässä. Mä ajattelin, että olisiko mun pitänyt paikantaa sut jotenkin. Nimenomaan. Terve. Sulla on mulle jotain. Mulla on sulle jotain. Kuule, mulla on sulle koiralle uusi henkivakuutus. Aha. Aika pienessä pakkauksessa. Isoja lupauksia. Mikä tää on? Se on GPS-paikanin nimeltään Jepson. Elikkä se on hyvin yksinkertainen systeemi. Laitat sen siihen pussiin, pussin koiras kaulapantaa ja seuraat kännykällä, missä se menee. Okei. Elikkä tähän on saatavilla sitten sovellus. Joo, sä parjat sen puhelimen ja ton laitteen ja sitten seuraavat vaan täällä, missä mennään. Tuohan ei lähetä GPS-sijaintiaan koko ajan, mutta se tarkistelee silloin tällöin palvelimelta. Tuossa kestää akku niin kuin vähintäänkin päiviä, mutta voi kestää myös viikkoja. Vähän riippuu, miten sitä käyttää. Oho, okei. Okay. Sitten se on aika tämmönen, niin kuin, kestää myöskin osumia. Ei ole ongelma. Tätä mä en tee iPhoneille. Onko jotain muuta, mitä mun pitää tietää? No se on niin helppo, että mä keksin oikein mitään muuta kerrottavaa. Mä soittelen sit, jos tulee ongelmia. Juuri näin. Katsotaan, minne päin maailmaa me lähdetään tämän kanssa. Kiitos. Kiitos tuonne. Kiitoksia. Ja nythän me lähdetään tosiaan sitten ensimmäiselle roadshow viikonlopulle. Ja nyt ollaan kauppakeskus Kaaressa ja Tuusulassa. Katsotaan, millaisia tunnelmia sieltä saatiin aikaan. No niin. Nyt on pallot roadshowllekin. Mä löysin jotain muutakin sieltä. Nähdään huomenna. Tänään me tultiin kauppakeskus Kaareen viettämään kevään ensimmäistä kiertuepäivää. On muuten valtava tää kauppakeskus Kaari. Ensin mä lähden hakemaan Prismasta vähän energiaa, sen jälkeen vähän Mustasta ja Mirrasta meille palkin. Ihana kevätaurinko saatiin tänne roadshow-kiertueelle. Ja tänään me lähdetään sitten seuraamaan tapahtumaa Stella ja Epun kanssa. Mitä sä ajattelit tänään tehdä täällä meidän tapahtumassa? Mä ajattelin mennä Epun kanssa lapsi- ja koirakilpailuun. Ja sitten tuolla on sellainen Mushin herkkurata, niin mä ajattelin mennä Epun kanssa siihen. Show järjestää tänään kello 12 kaikille lapsille leikkimielisen koiranäyttelyn tässä keskusaukion alueella. Osallistuminen on täysin maksutonta ja luvassa on todella hienot palkinnot. Täällä olisi ilmeisesti mätsäripalkintoja meille. Vau, wow, kyllä kelpaa. No niin. Kiitos näistä. Moikka! No niin, pääsit kolmannelle sijalle lapsi- ja koirakisassa. Miltä tuntui? Hyvältä. Mitäs, oliks tää sun ensimmäinen kerta? Toinen. Roadshow-rekka on ajettu kodin Tuusulan Terran pihalle. Tänäänkin on luvassa muun muassa Matt Show,
Ja Match Showhan on tosi hyvä mahdollisuus lähteä tutustumaan koiranäyttelyn maailmaan ilman niitä muodollisuuksia. Laitetaan katsoa, minkälainen matchari tänään saada aikaiseksi. Mitä nyt semmosia hurjia, kun miettii tässä nyt tälleen kesää ja kuumaa, niin pitää muistaa huolehtia siitä koirien nesteytyksestä erityisesti ja sit siitä, että ne ei saa auringossa olla liian pitkään. Eli jos ajattelee, että itselle laittaa turkin päälle ja seisoo auringossa ilman juotavaa, niin kyllä tosi nopeasti tulee tosi kuuma ja neste hukkaukkaa. Mitäs täällä? Kuule, täällä on tämmönen mussin herkkurata. Mitäs hyötyjä tästä on, että saa hallittavuutta sille koiralle tämmöisessä tilanteessa? Tärkeintä siinä on se, että kun tänä päivänä on paljon tahallaan kylvettyjä myrkkysyöttejä ja muita tuolla katujen varsilla, niin tällä tapaa pystyy harjoittelemaan sen, että koira ei niitä tuolta katujen varsilta syö, vaan menee niistä ohitse ja saa palkinnon vasta sitten muulla keinoilla. Minkäs rotunen koira tää on? Leonbergi. Minkälainen Leonbergi on rodulta? Rauhallinen, sosiaalinen, hyvä stressinsietokyky, leikkisä. Sopii ilmeisesti lapsiperheeseen. Erittäin hyvin. Iso kokoinen, mutta sopii lapsiperheeseen. Rauhoittuu sisälle ja ulkona temmeltää sitten ja lähtee leikkiinkin mukaan. Best in Showssa valitaan tänään 3 parasta. Palkinnat meille tänään tarjoaa Biofarm, Kodin Terra sekä Evidensia. No niin, Camilla. Te sijoitutte Best in Show -kehässä ykköseksi. Miltä se tuntuu? No itku melkein tuli. Ihan totta. Joo. Oliks tää Lakun ensimmäinen Best in Show? Ei tää ihan, no ensimmäinen Best in Show, joo kyllä. Me ollaan käyty muutama kerran teidän siellä Showhouse-centerillä harjoittelemassa. Onneksi olkoon. Kiitos. Todella paljon. Kiitos. Ja toivottavasti me nähdään teidät vielä meidän centerillä. Joo, ja ihan varmasti. No niin, näihin tunnelmiin on hyvä päättää meidän ensimmäinen kiertojen viikonloppu. Nähdään ensi viikonloppuna. Toivottavasti yhtä hyvä sää. No niin, tässä oli kaikki tällä kertaa ja me saatiin tänäänkin loistavia vinkkejä koiran kouluttamiseen. Ensi kerralla meillä on luvassakin mielenkiintoinen jakso, nimittäin Leo täyttää vuosia ja luvassa on bileet. Nähdään silloin, moi moi!